Muutokset ovat kohtalokkaita tapahtumia, jotka linjaavat meidän elämää uuteen suuntaan. Meidän tavallinen jokapäiväinen elämä ja arki, se voi muuttua yhtäkkiä ja radikaalisti, koska meidät halutaan yhdistyvän meidän sielun polkuun. Ja koska tämä auringonpimennys, tämä tapahtuu yhdessä alasolmun kanssa, joka liitetään henkisyyteen, mutta myös menetykseen, niin tämä voi tuoda sellaista luopumista. Se voi olla kivuliasta ja se voi tuoda menetystä. Mutta se, mikä me uhrataan, mikä me jätetään pois, niin se luo tilaa uudelle.